Joo, tästä lähtee. Miten se tuo mielessä? Ja ainakin totta. Minä myös, anna vain käskysi. Olen kuulollakin. Minullakaan ei ole mitään sitä. Eikä täällä. Kaikki miehet asemiin! Kaikki miehet asemiin! Se jahtaa vain Giniä! Hetikö pialusmiehen kimpussa? Ei passaa! Urutos! Minä olen vastustajasi nyt! Ei, Benisakura! Edes sinulla ei ole sitä vastaan mitään mahdollisuuksia! Mahtavaa! Olet todellakin maailman vahvin. Gen! Ken! Oletko kunnossa? Gen! Vastaa minulle! Minä nyt. Mitä? Onko penkin siellä? Mitä? Mitä sinä täällä? Benisakura takatassa! Jos nyt katkaiset köyden, osa pääsee vapaaksi. Ei voi. Älkää minusta välittäkö, vaan painukaa hittoon! Osa on voitettu! Hienoa! Mutta entäs Benisakura? Hän sotki. Mitä? Mitä kilistää? Hän jäi auttamaan häntä! Keska! Verenpunainen keska! Se on Benisakuran elämä! Elämän voima.